No niin, tässä on oma luomuksenne Jims ja Logitech järjestämään rallilaatikko kisa ja tietysti Logitech G920 rattiohjaajan kisaan mukaan. Ja moottorina tässä autossa on imuri, on erittäin hyvä. Renkaana toimivat nastarenkat, koska Suomessahan on aika huonot ajokelit yleensä ja rakentamiseen meni se noin pari päivää, koska tein pienissä osissa, koska tuo takasipivat aika hienoa säätöä. Sivuponttoneekin siinä näkyy kohta ja näin edelleen. Uusi ratti kyllä tulisi erittäin tarpeeseen, koska vanha on vuodelta 2006 ollaan Logitech G-Force ja siinä on niin pieni kääntösade, että ei oikein ole mukava ajella sillä ja myöskin sopimattomuus moniin uusiin ajopeleihin, koska on niin vanha. Boksi on erittäin toimiva ja laitan sitä ajopätkää seuraavaksi, joten nähdään siellä. Morjesta, moi!